Keväällä 2023 Van Goghista hajosi tuulettimen kenno. Minun oli se tarkoitus korjata ja laittaa retkipaku myös myyntiin hiipuneen kiinnostuksen vuoksi. Tätä ei koskaan tapahtunut ja auto jäi heitteille. Surkeana se seisoi pihalla lumen alla pari vuotta, kunnes tänä kesänä latasin akun ja käynnistin sen. Jarrut olivat lukossa ja hetken päästä niistä hävisi myös paineet. Seuraavaksi myös ohjaustehostimesta hävisi paineet. Auto vietti pajalla pari viikkoa ja nyt se on taas leimassa, valmiina uusiin seikkailuihin. Ei muuta kuin hyvää päivää kaikki katsojat ja ollaan Veetin kanssa pitkästä aikaa liikenteessä Van Goghilla, eli meidän tällä retkiautolla. Mä en tiedä, osa teistä katsojista saattaa muistaa, jotka olette kattonut videoita 3 vuoden takaa, milloin reissattiin tuolla autolla vähän enemmänkin. Ja tosiaan Veeti on messissä myöskin pitkästä aikaa. Ja tultiin Koloveden kansallispuistoon. Kanootti on mukana ja sitten on tarkoitus myös vähän tehdä muutakin, eli ei pelkästään meloa. Tultiin Nahkiaissaloon ihan senkin takia, että mä en ole ikinä käynyt täällä. Mä oon aina lähtenyt tuolta Kirkkorannasta melomaan, niin tää Nahkiaissalo, niin tää on, tuossa näyttää olevan luontopolku ja sitten on Huussi ja sitten Hirviniemi. Mä en tiedä mikä on Hirviniemi, mutta kuitenkin melomaan täältä ei pääse. Tuossa on tuo rantaan menevä tie on suljettu, että sinne me ei päästä. Mä ajattelin, että me oltais päästy sinne, mutta ei me näköjään päästä. Mutta lähdetään nyt ainakin katsoa tuota luontopolkua tässä heti alkuun. Vähän erilaista tuo olla teltalla. Aivan. Meillä on... Millä tavalla se on erilaista? Silleen meillä on tää tää majoitus on mihin me ajetaan se, niin se on siellä. Eli ei tarvitse me aina pitää se purtaa, tai siis tasata se teltta. Joo. Eli taitti tiilat ja näin sitä aina purtaa. Tää voi ajaa ihan mihin vaan, vaikka nyt tähän ja alueelta. Eli tässä on alueen kartta. Te, jotka olette käynyt melomassa, niin olette todennäköisesti lähtenyt Kirkkorannasta liikkeelle. Niin kuin minäkin monta kertaa ja Veetikin kanssa, mutta kuitenkin täällä eteläpuolella on Nahkiaissalo, ollaan nyt tässä näin. Niin täällä on luontopolku. Menee tuolta Lohilahden kautta näköjään. Mä en nyt muista monta kilometriä tää oli yhteensä, mutta tossa on näköjään tollanen lyhennetty versio ja sit jos haluaa mennä tuon pidempään. Oli pikkasen tässä semmonen idea, että mä otan tän, kun mä laitoin kalenteriin tän perjantai vapaaksi töistä, niin oli vähän ajatus, että nyt olisi ruska-aika. Silleen muutama viikko sitten yritin sitä asiaa arvioida, mutta nyt on ollut niin hiton lämmin ja vissiin niin kuin Lapissakin ruska pari viikkoa myöhässä ja sitten vähän ehkä näyttää siltä, että ei oikein kunnon ruskaa siellä ainakaan ehkä tuu ollenkaan, mutta
Tää pakuhan on ollut semmonen kestopuheenaihe tällä mun YouTube-kanavalla. Silloin kun mä tein niitä pakuvideoita 2-3 vuotta sitten, niin sit tuli tosi paljon uusia seuraajia silloin kanavalle, tilaajia. Ja ymmärrän kyllä sitten, että sitten ihmiset, jotka alkoi mua seuraa tämän pakettiauton takia, niin sitten oli se sisältö sitten jossain vaiheessa muuttu takaisin siihen pelkkään melontaan. Ja sitä aina kysytään mulle, että milloin tulee seuraava pakuvideo. Niin ilolla nyt niin kuin ilmoitan ja näytän, että nyt tuli seuraava. Ja kiesi on kondiksessa. Itse asiassa jakopää-remppa pitää tässä vielä tehdä, niin sitten se on vielä oikeastaan kilometrejähän tässä ei ole tullut, kun se on 90 000 kilsaa ja 5 vuotta, niin mulla on tullut sen 5 vuoden aikana 20 000 kilsaa, niin mutta kyllä se pitää kuitenkin tehdä joka tapauksessa. Aika kuitenkin sitä remmiä siihen hapertaa, niin tehdään sekin vielä tässä ennen talvea, niin se on ihan iskussa. Ja mä oon vähän ruostehommaa jo aloittanut tuolta pohjasta. Se pitää nyt tehdä tässä ihan tämän syksyn aikana loppuun. Ja sitten kiitos yhdelle kanavan tilaajalle. 1000 kiitokset, niin mä sain paikan, missä mä maalaan tän. Todennäköisesti tässä sekin mielellään saisi olla viimeistään lokakuussa, niin kiesi on sitten paremmassa kunnossa kuin koskaan. Ja sitten kun tähän on nyt mennyt niin paljon rahaa, niin mä en ole nyt ihan varma enää, että myyks mä tätä, koska alun perin mä sitä nyt heinäkuussa rupesin laittaa kuntoon niin myyntiin varten. Ja siihen meni 1,5 tonnia fyrkkaa siihen korjaamiseen. Ja sitten jos mä maalaan tää kaikki, niin en mä tiedä viittiks mä enää tätä myydä, mutta en ainakaan nyt ole ihan heti myymässä, koska nyt on suunnitelmia tämän pakuun. Nyt tulee pakuvideoita itse asiassa ja ilmoitusluontoinen asia. Sitten kun melomiset loppuu varsinkin, niin kuin vanhaa hyvää aikaa 2021 ja olisiko ollut 22 vielä, niin mennään talvella pakulle ja otetaan sinne lumikengät messiin ja suksetkin miksei ja tälleen, niin tehdään sellaisia retkiä nyt. Niin se voisi olla ratkaisu. Muistatko, kun ollaan tosta lähdetty, tosta laiturista? Sitähän me lähdetään huomenna. Joo, tää on aika Ja tästä saa myös tänne ylös vai? Joo. Mä mietin. Tuota vaan. Helpompi nostaa vai? Siinä on tommonen pehmeä liukumäki ja sit se saa tuohon kovalle alustalle ja sit se on helppo nyt purkaa kamat siinä. Purtaa ja täyttää. Ja... Joo. Sehän meillä vähän kiehuu yli. Tämä on vähän tehoton tuo Bilteema keitin, mutta kyllähän ruuat saadaan aikaiseksi. Härituskin kiehumaan tuolla MSR Windburnerilla. Kiehuttanut vettä ja sitten tehnyt silleen, että mulla on kainalossa toinen pullo ja vaihdan sen tuohon tilalle, niin sitten se hetken pelittää taas ja sitten vaihdetaan taas pulloa. Katsotaan, onko se aamu, kun me saadaan tää pasta lautaselle. Seuraava pullo tonne ja edellinen kainalo ja sitten taas kädet ristiin. Onko se siellä? Oho, tulee vähän yli. Tuliko yli? Pahasti. Ei, taas vaan. Okei. Okay. Aika hyvä. Oh. Oletko se vielä? No. Aika pimeätä vaikka. No. Se on kuule syksy. Niin sen takia tulee pimeätä. No. Nythän me tultiin sitten tänne auton sisälle lämpimään. Laitettiin lämmitin päälle ja oli yllättävän kylmä, kun tuossa istuskeli, vaikka lämpötila tuo ulkona pitäisi olla semmoinen 13 astetta, niin paikallaan kun sitä istuu, niin tulee vaan aika viileä ja ihan pilkkopimeetä. Katteltiin tuossa pitkään tähtitaivasta ja sitten tähdet vaan lisääntyi koko ajan, kun silmä tottui siihen pimeyteen, niin oli tosi hauskaa. Ja huomiseksi luvattu vesisadetta, katsotaan mikä on tilanne aamulla. Aamulla pitäisi nimenomaan alkaa satamaan ja sitten se menee siinä sitten kai päivän mittaan ohi, mutta katsotaan missä vaiheessa päästään sitten meloskeleen, mutta mikä on tilanne. Mutta
ei tässä sen kummempaa, nähdään aamupalalla. Moro! On kyllä kiva fiilis, kun tuo auto toimii nyt. Ja retkipuolikin siinä toimii. Siinä oli se diesellämmiti. Toimii aika epävarmasti jossain vaiheessa. Ja sitten itse asiassa ensin purin koko diesellämmitti. Mä ajattelin, se jotenkin vaikutti, kun se ei lähtenyt sit lopulta lämmittää ollenkaan. Ja sitten tuli sellainen vikakoodi, joka sitten viittasi minkä yksi niin saattoi olla, että olisi ollut niin hehkutulppa, mutta sitten ei se ollut se hehkutulppa, testasin sen ja sitten mä tajusin vasta CG, kun mä olin purkanut koko höskän jo, että siellä oli yhdessä kumiletkussa sellainen halkeama, joka sitten otti ilmaa sinne sekaan bensaletkuissa tai polttoaineletkuissa. Halkeaman oli muutenkin hapertuneet ja sitten mä vaihdoin ne, niin alkoi heti toimia täydellisesti. No niin, Veetikin on viimein herännyt, aletaan tässä aamupalan laittaa. Niin sataa vettä tuo ulkona, niin ei se mitään tehdä tässä sisätiloissa. Mulla on kanootti katolla, niin mä saan aika hyvän tuuletuksen tähän ilman, että nyt tulee vettä sisään. Mä saan kokonaan auki tänne. Näkyykö kameraa, niin kattoluukku kokonaan auki, koska kun mulla on paistinpano tässä, niin tjung, sinne menee kaikki. Kärryt tästä, kun pistetään kananmunat ja pekonit tulille, niin tilikkaöljyä ja sitten pekonit vaikka siitä ensimmäisenä. Pekonit aina kylmää pannuun, muistakaa. Olepa hyvä. Avaamaan. Joo. Meillä mä sanoin Veetillekin, että ne unohtui kaikki mehut. Meillä ei ole kuin vettä täällä, mutta eipä se sen kummempaa. Tällä hetkellä sataa aika rajusti tuolla. Sataa aika rajusti tällä hetkellä tuolla, niin me istutaan tässä Veetin kanssa keittokatoksessa ja pidetään sadetutka mukaan. Sen pitäisi loppua tässä parin tunnin päästä, ja kun meillä ei ole kuitenkaan mitään sellaista agendaa tuossa melomisen suhteen, että me ei olla mitenkään esimerkiksi kiertämässä koko kolovetta, niin meillä ei ole silleen oikeastaan minkälaisia aikataulupaineita, niin odotellaan nyt tässä, että sade vähän tyyntyisi, niin päästään vesille. Eihän tässä ole muuten mitään järkeä tulla tänne asti, jos ei melomaan mene, koska ei tää nyt niin pakuretkeily kohteeksi mikään erityisen hienoa on. Mutta tosta lähti yksi isä ja poika ilmeisesti niin äsken melomaan. Mutta muuten on ollut kyllä tosi hiljasta, ei ole näkynyt kyllä porukkaa. Päästiin liikkeelle, tuntuu tosi hyvältä ja ihan pikkasen tihuttaa vielä vettä, mutta eipä haittaa mitään. Varsinkin kun tietää, että se on ihan menossa kohta ohi toi sadealue tosta ja saadaan jopa vähän aurinkoa iltapäivälle, niin tässä ei ole mitään hätää. Mennään ainakin tonne Ukavuorelle ihan ensimmäiseksi ja alkaa olla kyllä itse asiassa lounassa aikakin jo. En tiedä Veetistä, mutta mulla on ainakin vähän nälkä jo, niin me mennään sinne Ukavuorelle. Ja varmaan syödään siellä sapuskat ja jälleen kerran yritetään etsiä ne kalliomaalaukset sieltä.
Kiva saada aurinko pitkästä aikaa vähän naamaa. Tää lähestyy Ukonkiveä, tai ollaan itse asiassa Ukonkiven juurella. Mahtavia kallioita. Täällä upeat maisemat. Tuolla ylhäällä on puurakenteita tuolla, niin siellä on semmoinen luola ja sitten sieltä pitäisi näkyä kalliomaalauksia. Me ollaan joka kerta vähän oltu silleen, että missähän ne siellä oikeasti on, mutta kyllä siellä pitäisi olla. Koitetaan tällä kertaa nyt nähdä. Tässä laidaan tuohon laituriin nyt, niin mä menen ensin pois kyydistä, niin sit mä pystyn auttaa sua sen jälkeen paremmin. Tässä on hyvä. Pikkasen hieno paikka kuulla lounasta olla. Eikö oo? On. Tuolta Pitäis löytyä. parvekkeelta, niin mitäs näkyy ne kalliomaalla? Käydään katsoa vähän myöhemmin. Ei pitäis. Ehkä me ensimmäisenä laitetaan ruoka tulemaan, eiks niin? Mut kun me ollaan niin tarkkaan mitattu nyt tää veden määrä, niin sen takia mä mittasin noin. Sitten sä voit sekoittaa sen oman ruoan. Ja noin 12 minuuttia, 10 minuuttia. Ihan pohjiin myötä kunnolla reunat tää. Tossa näkyy ihminen ihan selvästi. Tossa on pää, tossa on täsi, vaeltalo, jalat ja jalat. Ihan selvästi näkyy tossa ihminen. Mutta nämä on 100 vuotta vai paljon ne vanhoja, niin ne on vähän heimentynyt. No kun ne on melkein 6000 vuotta vanhaa. Ne ei oo silleen ihan niinku... 4200 näyttäisi. Tossa näyttää olevan ihminen, mutta se on vähän haalistunut. Muussa. Tuolla mistä me äsken puhuttiin, niin tuolla on kans jotain. Tuolla. Tai itse, miten nämä punaiset on? Tuolta on punaista ja tuolla. Ja tuolla. Se on niinku ylävasen, niin se on niinku tatottuna tuolla päästä Eli tässä pitäisi tattoa 15 metriä ylös ja alas. No niin, vastatas. Joo. Eli tää oli risotto. Parattu, joo se on risotto. Annas mä vähän maistaa sitä ennen kuin... Niin sä voit maistaa tätä jos sä haluat. Miten se oli taritana? Mä oon kyllä niin onnellinen, kun tää sää parani. Tuli ihan teepaita keli ja silleen melkein suorastaan liian kuuma. Ja tuntuu, että pitkät housut on liikaa, että jos olisi sortsit, niin melkein laittaisin jalkaa. Teepaita riittää ja kauniit maisemat täällä meillä. Tässä pidettiin lounastauko ja mä luulen, että me lähdetään vielä tosta meloa tonne Ukonlahdelle päin. Ja se on ihan silleen mun suosikki paikka Kolovedellä. Siellä on otettu se valokuvakin dronella siitä, mikä oli Partiohaitan lehden, se 365-lehden kansikuvakin. Ei tänä kesänä, vaan sitä edellisenä kesänä. Niin just se kallio, monet melojat tietää, siinä on sellainen rako, mihin pääsee kapealla kajakilla sinne sisään, mutta mennään se kattoo vielä, koska se on niin hieno paikka ja tosi hyvä fiilis. Ja sitten mennään hyvällä omalla tunnolla sitten autolle karkkipussin kimppuun. Tämä on se kivi, mistä mä puhuin, että tässä on otettu se Partioita. Muistatko se Partioitan lehden? Joo. Se kuva on otettu dronella tästä päältä, kun me Martinin kanssa melottiin tästä. Tää on jotenkin tosi hieno paikka kohta. Mut mä oon kuullut, että tonne kajakilla mahtuu tonne väliin, mutta ei kyllä mahu nyt, kun vesi on näin matalalla. Sinne mahtuu. Yleensä metrinkin voi olla enemmän vettä, niin sinne mahtuu melomaan sinne sisään. Ei tänään sillä mahu vai? Aika hieno kohta.
Mä oon sanonut ennenkin, että tää on kyllä Koloveden mun ihan suosikkipaikka. Jotenkin tässä on sellainen fiilis tässä paikassa. Tuossa on sellainen, mikä nyt on vähän oudon näköinen, mutta kun on niin vähän vettä, mutta jotenkin tossakin on sellainen niin alttarin näköinen mesta ja sitten puhumattakaan näistä kivistä, mitkä on tuossa takana. Niin tämmöisissä paikoissa tuntuu jotenkin siltä, että se on niin melkein laitonta olla täällä ja rantautua tuohon syömään jotain lounasta tai muuta, koska tää on jotenkin niin. Tietyistä paikoista tulee hirveän semmoinen niin pyhä fiilis. Mä en tiedä, miksi tästä tulee mulle jotenkin semmoinen, että tää on niin joku. Voi mä olla oikeassa tai voi mä olla väärässäkin, että tässä on joskus ollut jotain shamaanimeininkiä tuo kalliolla tai jotain, mutta tulee vähän semmoinen Indiana Jones, niin kuin fiba tästä paikasta. En tiedä miksi. En ole ihan hirveän usein viittinyt mainostaa sitä asiaa, mutta mullahan on kanavalla se kanavajäsenyys. Siellä on ihan kivasti porukkaa, mutta ihan tiedoksi vaan, että se on, jos tulee sellainen fiilis jostain syystä, että haluaa tukea meikäläisen toimintaa muutakin kuin katsomalla pelkästään videoita, sehän on se kaikkein tärkein asia. Ja pienellä kuukausimaksulla saa muutamia etuja, muun muassa mä oon laittanut videoita usein kanavajäsenille ensin katseltavaksi ennen kuin ne tulee sitten julkiseksi. Ja yksi, mistä tykättiin tosi paljon Kanadassa, oli se GPS-tracking, eli reaaliaikainen seuranta, missä mä meen. Sen mä oon luvannut aina laittaa pitkiltä retkiltä ja se sisältää myös sitten päivityksiä sieltä satelliittiyhteyden takaa, niin kuin joka ilta aina on kertonut siellä terveisiä. Ja teen semmosia lyhyitä shorts-videoita ja kuva- ja tekstipäivityksiä, niin käy kattoo. Tuossa videon alla pitäisi olla sellainen joku nappi kuin liity, niin siellä asiasta lisätietoa. 2,99 € kuukaudessa ja ei sido mihinkään. Voi lähteä vaikka heti ensimmäisen kuukauden jälkeen sieltä pois, jos ei kiinnosta, niin ei ole sinänsä mikään sikasäkissä kauppa se siinä mielessä. Mutta en myöskään halua sitä asiaa piilotella, niin sen takia siitä nyt mainitsin pitkästä aikaa. Vedä ittees vähän hinaa. No hyvä, just noin. Oho, tämähän täällä on ihan loppuun asti. Tosiaan mäkin on jo kuivalla maalla, veitin vetimeet tänne, niin aika jännä laituri, tässä on helppo lähteä, varmaan kajakillakin, mä en tiedä. Mutta tuossa luteisessa, että vaan kanootilla. Ai vaan kanootilla, okei, no en mä usko. Joo, ei siinä mitään, pistetään kamat pakuun ja silleen. Maistuis vähän tätä. Ostoipaperi täis. No taas sen työstä. Mä luulen, että meidän pitää paistaa kasvikset erikseen, kun ei mahu. Oikein mahuttelee. Ei syytetä aina pelkästään lihan syömistä, niin meillä on enemmän kasviksia kuin lihaa tässä. Tän illan ruuassa. Ei oota. Aika hyvä. Pakko sanoa, että mulla on tuohon Biltema keittimeen viha- ja rakkaussuhde. Se on ihan jotenkin superhyvä keiti ja se maksaa 19,90 muistaakseni. Ainakin silloin maksoi, kun mä sen ostin joskus 3 vuotta sitten. Te tiedätte, että on tommosen camping-keittimen, mihin tulee tonne kylkeen tuo pullo, niin se on jotenkin niin kuin mä dikkaan siitä. Mä tykkään siitä tosi paljon, mutta
Ongelma on nämä kaasuseokset, kun ne ei toimi ollenkaan, jos on viileä keli. Et nytkin kun kokkailtiin tossa, niin piti käyttää 2 kaasupulloa. Et se hyytyi jossain vaiheessa ja sitten mä otin tuolta sisältä, auton sisältä toisen kaasupullon, niin sitten taas toimii. Huomenta vaan. Tuli tähän keittokatokselle. Kahvi keittelee, teini nukkuu vielä tuo. Mikä teini enää, aikuinen mies. Neiti 18. Niin, tykkää nukkuu pitkään ja en viitti sitä estääkään. Joo. Vettä sataa taas ja kävi onneksi hyvä tuuri eilen. Mä olin ihan eilen siinä aamupäivällä vähän jo mietin, että mitähän tästä, että jos sataa kaatamalla ja jostain syystä tehdään päätös, ettei mennäkään meloon, niin se olisi ollut todella synkkä ajatuskin, että ajetaan tänne Helsingistä ja sitten nukutaan pakettiautossa eikä sitten päästäisi melomaan, kun ei täällä oikein muuta täällä Kolovedellä. Tai juuri tässä niin kuin kirkkorannassa, niin se on se melominen, se on se juttu, mikä täällä on niin Aeropressilla, jos joku ihmettelee tai ajattelee, niin Aeropress tällä kertaa mukana. Mä oon joskus nähnyt, kun joku retkitubettajakin tekee Aeropressilla kahvia ja sitten sanoo, että tämähän on ihan surkea, ei täällä saa mitään kunnon kahvia. Ja silloin on ollut kyllä väärä jauhatus ja ehkä vähän väärä kahvikin. Eli toi jauhatus pitää olla, ei missään tapauksessa suorati karkeuttavaa, vähän hienompaa, mutta ei myöskään ihan espressojauhatustakaan, että sieltä välistä täytyy. Et periaatteessa Aeropress on vähän semmoinen laite, että jos olet kaupan valmiskahvien varassa, niin sit se ei ehkä toimi. Koska kaupasta ei saa Aeropress jauhettua kahvia, ellei sitten mene semmoisen erikoiskauppaan, missä sitten jauhetaan sun puolesta. Tai sitten en tiedä, onko nykyään jossain Prismoissa ja tommosissa sittareissa joku sellainen, että saa itse jauhaa pavut, mutta kuitenkin se on se jauhatus tosi tärkeä. Ja sitten tietenkin hyvä kahvi, että ei mikään semmoinen marketin halpis kahvi suodatinjauhatuksella, niin se vaan menee tosta läpi silleen liian nopeasti ja se ihan ankeeta kuraa. Mutta sitten kun jauhatus kohdallaan, niin hyvä kahvi, niin kuin mulla on nämä Cafetorian kahvit, niin on hyvä. Just sain valmiiksi tällaisen kirjan, kun sen nimikin on ihan Prokrastinaatio. Suomalainen kirja kirjoittanut. No, oli kuka oli, mutta kuitenkin. Tiedätte, mistä on kysymys? Asioiden viivyttelystä, ja se on ollut silleen mulla ongelma. Ja vaikka siinä on iso ristiriita, aina perinteisesti jotenkin mulle ihmiset sanoo, että miten mä jaksan tai miten mä pystyn tekemään kaiken. Että aina ihmetellään sitä, että mä teen niin kuin vähän toista työtä niin kuin tämän YouTube-kanavan kanssa ja sitten on työt ja lapset ja kaikki. Ja sitten itsellä on tavallaan vähän päinvastainen käsitys siitä. Itse pitää se että mä en saa niin kuin ikinä mitään aikaiseksi. Ja se on sellainen ihme tunne. Se on sellainen. Mutta kun on oppinut niin ton kirjan luettuakin ja muutenkin niin tajuamaan, mistä on kyse, niin ei se välttämättä ole siitä kiinni, että mä jotenkin vitkastelisin asioiden kanssa, vaan siihen liittyy moni asia. Mun mielestä niin olen huomannut, että perfektionismi, joka ei ole pelkästään hyvä juttu, asioiden niin sellainen ihan loputon viilaaminen, niin se aiheuttaa prokrastinaatioa sillä tavalla, että esimerkiksi tuo Kanadan videoeditti oli hyvä esimerkki siitä, että mulla on aivan massiivinen kasa 4 kameraa kuvattua videotiedostoa ja mä en vaan niin kuin saa sitä projektia oikein käyntiin, koska mulla on mielessäni tavallaan tarkka visio siitä, että kuinka hiton hyvä siitä pitää tulla. Se tuntuu päässä niin isolta massiiviselta projektilta, että sitä ei pääse edes aloittamaan, koska on niin masennuksissa sen työtaakan äärellä. Ja tuossa kirjassa puhutaan just tosta aiheesta tosi paljon. Eli monta kertaa se tavallaan se
vitkuttelu johtuu perfektionismista ja sitten pitäisi vaan yrittää päästä siitä ajatuksesta irti ja sitten tällaisia projektejakin vähän pienempiä palasia aina. En nyt muista, oliko se siinä kirjassa nyt varsinaisesti vai onko mä sen omaksunut jostain muualta, mutta tavallaan kun aloittaa vaan, ei nyt liity varsinaisesti tämmöiseen niin kuin videotuotantoihin, mutta jos nyt on vaikka sellainen, että haluaisi käydä usein vaikka lenkillä tai jossain, niin palastelee senkin kävelylenkin silleen palasiin, että lupaa itselleen vaan se, että ei mun tarvi nyt tehdä mitään muuta kuin laittaa lenkkarit jalkaan ja mennä ulos. Niin se on se, mitä mun on pakko tehdä. Ja sitten sen jälkeen mä saan päättää, että tuus mä takaisin sisään vai lähdekö mä oikeasti sinne lenkille vai mitä mä teen. Mutta tavallaan se ensiaskeleen ottaminen, se on niinku eteisessä on aina vaikeinta semmoiselle, joka haluaa harrastaa vaikka työmatkapyöräilyä talvella, niin ehdottomasti kaikkein vaikein paikka on aina siinä eteisessä. Se lähtee niin oven toisella puolella odottaa se synkkä pimeys ja tihkusade ja tollanen. Niin sama asia tässä videoeditissä, niin se sieltä jostain sohvalta siirtyminen työhuoneeseen ja sitten sinne edittipöydän ääreen, niin se on jotenkin se, tavallaan se ajatus siitä, että siellä odottaa semmoinen niin kuin kaos, niin se on aika iso mörkö päässä välillä. Niin sitten kun sen päättää, että ei mun tarvitse editoida kuin 15 minuuttia tai tälleen, että tekee jonkun tämmöisen niin kuin ensiaskeleen. Aika usein siitä sitten ensiaskeleesta pääsee kuitenkin eteenpäin. Niin se on mulla toiminut aika hyvin. Hampaiden pesu ja vesisateeseen loppuu nyt tää video tällä kertaa. Ja on ihan kivat fiilikset, kun saatiin kuitenkin tehtyä ne asiat, mitä haluttiin. Ja lähdetään 10 minuutin päästä tästä ajelemaan kohti kotia. Ja kiitos kun katsoit tämän videon ja sitten varmaan erikoisterveiset Veetiltä. Kyllä. Minkälainen reissu oli sun mielestä? Hyvä reissu, että ei ne sato enää sato. On vähän hämmästä. Päästiin meloon, piti pelaa eilen. Ja No se oli pääasia, joo. Se oli ei muuten vaan mä tullut tänne vautasta. No olisi ollut vähän 4 tunnin kotimaattaa tänne niin Tanotin taas. Olisi ollut aika tylsää tulla kanotikas nukkuu tänne pakettiautoon ja lähteä himaan, mutta Mä tiedän. joo. Me mennään, täällä on kauhea vesisade, niin me mennään tästä sisään ja moikka, nähdään seuraava video. Haluatko Veeti sanoa heipä? Heippa! Vatto mennä. Ihan helvetin vesisade. Vatto mennä sisään.